Daddy! Siellä on vittu kytki. 8-paikkane. 10-megane. Vitu iso. Takapone. Oikein nätti. Siinä on mun paska modeemi. Vielä kun tulee kuitu, niin ette kenepaa rillata. Tarvitsee tuota 10 megasta kummempaa, kun ei mulla kuin 2 meganen nettiyhteys, kun mulla sille on koneiden välillä mitään liikettä. Eli tarvetta, ja yleensä jos haluaa, niin se on jotakin tekstitiedostua tai tämmöistä paskaa pitää siirtää, niin se kyllä menee ihan mua muistitikulla. En mä vittu ees osaa säätä saunassa, että mä oon kerralla saunni, että mä osaan mun tietokoneessa ja toimii, mutta neppä mulla on kytkin perkele. Ja nyt kun mua tulee loma, niin lomallahan pitää olla tietokone tuolla täydellä nopeudella, puolisen tuntia, ja mä en kynääriä sillä kyllä pelaa single playeri, että mä ihan se Half-Life 1 takia lataan tuo. Sitten mennään pös tänne. Katsotaan, että toimiiko tää vai... Oliko tää ihan turha? No. Mä en tiedä toimiiko se, mutta... Katsellaan.